Kemian tekniikka on oikeastaan varmaan menossa paljon vihreämpään suuntaan, eli sinne suuntaan, mitä Lutti edustaa. Meidän ihmiskunta elää tällä hetkellä yli varojensa. Me käytetään luonnonvaroja enemmän kuin ne uusiutuu, ja tämän asian muuttamiseen tarvitaan kemian tekniikkaa. Kemia on ollut se mun mielenkiinnon aihe, mutta sit mä haluaisin yhdistää siihen myös niinku kaupallista alaa, joka löytyisi Lutista. Et sekin oli sellainen yksi syy, miksi mä halusin hakea Luttia. Kemisti-insinöörin tehtävänä on saada elektronit ja atomit järjestykseen sillä tavalla, että se on taloudellisesti kannattavaa ja ympäristön kannalta kestävää. Mä haluan, että kun mä pääsen työelämään, niin mä oikeasti osaan siellä tehdä ne asiat, mitä multa niinku vaaditaan. Mä en halua olla sellainen niin kuin paperilla valmistunut ihminen, vaan mä haluan oikeasti omata ne taidot ja tiedot, mitä niin kuin vaatii tuolla työelämässä.